Saako nostettua koppiin sitten Panhualla väärällä, oli aika vaikea näköinen toi äskeinen syöttö jo. Viimeinen, ja sitten tulee kotiin Pesä! Annika Linna vetää pallon maliin! Porin Pesä Karhut on Suomen mestari 2023! Jarkko Pokela hyökkää vielä viimeisellä Annika Linnan lyönnillä! Ja kovaa tekoa ovat nämä Pesä Karhujen supernäin! Koko Pori, koko Satakunta saa olla ylpeä tästä joukkueesta. Jälleen. Ja Pesäkarhu parasi kesästä koko aika ja henkisesti oltiin paljon vahvempi kuin Manse. Ja kotimatkasta tulee varmaan puolet lyhyemmin, mitä se oli. Jos se kestää viikon, niin se tuntuu 3 päivää.